niin tuossa on jännä. Tyytyväinen siitä, että itse ainakin koen, että ne rahat ja hiukset, mitkä on lahjoittanut, niin on tehnyt tarkoituksensa. Joo. Raakel Liekki ja Juha Blumberin vierailijat siellä Leonessa touko. Menee jo. Ja nyt on kolumnin aika. Kiinan kirjamäistä emme saada tautti pohtiin. Miksi olemme niin kiinnostuneita Pohjois-Koreasta? Kato nyt, mulla on filmi päällä koko ajan. Ne tulee vaan heti uudestaan takaisin. Niin, ne on tuollakin jossain äsken kuvassa. Suosa on tien päällä vielä. Tuolla takaa. On kuitenkin yksi aihe, minkä kohdalla huoleen ei ole.